Mä luin silloin paljon Joonan kirjaa, ja Joonan kirjahan kertoo myös myrskystä, siitä miten Joona oli saanut Jumalalta kutsun lähteä viemään evankeliumia Niiniveen. Ja mitä hän tekee? Hän valitsee täysin päinvastaisen suunnan. Hän lähtee sieltä vuoristosta alas satamaan, Jaffan satamaan, sieltä satamasta alas laivaan ja siellä laivassa vielä alas ruumaan, jossa hän sitten nukkuu sikeästi, kun laiva lähtee liikkeelle. Eikä edes se myrsky, joka sitten koettelee tuota laivaa, herätä Joonaa, ja mikä todella erikoista tuossa tilanteessa, että kaikki merimiehet on pakanoita, jotka ei tunne elävää Jumalaa, ja kaikki merimiehet huutaa Jumalan puoleen ja rukoilee Jumalaa. Ja tämä hurskas Jumalan mies Joona nukkuu sikeästi siellä laivan ruumassa. Hänelle ei ole mitään hätää. Ja tämä kertoo siitä, miten mekin voidaan nukkua synnin unessa, vaikka ollaan myrskyssä, että itse ei välttämättä tiedosteta. No, merimiehet herättää Joonan ja Joona toimitetaan sitten meren, ja siellä hän saa sitten mennä vielä syvemmälle. Ei sen syvemmälle enää voitu mennä sinne meren pohjaan. Ja tässä Joonan kirjassa on mielenkiintoista, kun tässä aikaa kun Jumala kutsuu, niin sitten sanotaan, että mutta Joona. Joona valitsi tämän oman tien, joka johti hänet sinne syvimpään paikkaan. Ja sitten se ei kuitenkaan pääty. Sitten täällä jatkuu, että mutta Herra. Mutta Herra tuli ja Herra toi sen kalan siihen. Ja tämä jatkuu tällaisen vuoropuhelun. Mutta Joona, mutta Herra, mutta Joona, mutta Herra. Todella mielenkiintoista nähdä, miten uskollinen Herra meillä on. Vaikka Joona valitsi täysin väärän suunnan, niin Herra ei kuitenkaan hyljännyt häntä, vaan Herra kutsui hänen takaisin yhteyteensä. Hänellä oli mahdollisuus palata siihen Jumalan suunnitelmaan, mikä Jumalalla oli hänelle. No, palaan henkilökohtaiseen tilanteeseen, niin silloin viime keväänä mulla oli myrsky siinä mielessä, että teistä jotkut tietääkin, että olen tehnyt kahta työtä, olen tehnyt sekä hengellistä työtä että sitten myyntityötä, ja viime keväänä tuntui, että ei, että nyt myrskyä liian kovin, että mä en jaksa enää, että tämä paine kasvaa liian suureksi, että näin ei voi jatkoa, että ei kestä, ei fysiikka kestä eikä muutenkaan, että on pakko tehdä joku valinta. Ja muista, kun kipuili siinä myrskyssä Herran edessä, että mitä mun täytyisi tehdä. Mietin sitäkin, että olisin kokonaan siirtynyt myyntihommaan, mutta koin voimakkaasti, että Herralla kuitenkin se syvin kutsumus oli tämän evankeliumin asialle, että saa olla mukana viemässä evankeliumia eteenpäin täällä Suomessa ja aina maan ääriin saakka. Ja tuntui vaikealta luopua siitä myyntityöstä. Tietenkin se oli taloudesta luopumista monella tapaa, mutta siinäkin mielessä oli paljon sellaisia tuttuja kauppiaita, joiden kanssa oli vuosikausia ollut tekemisissä ja oli tietyllä tavalla kiintunut ja tullut heistä ystäviäkin. Mutta siinä tilanteessa tuntui, että ei ole tähän tilanteeseen muuta ratkaisua, kun luopua nyt jommasta kummasta. Ja niin sitten ilmoitin, että luovan tuosta myyntityöstä. Ja siellä sitten firmassa vähän ihmeteltiinkin, että onko se nyt loppuun asti miettinyt tuota asiaa, että eikö sä todellakaan nyt haluaisi jatkaa. Ja mä sanoin, että mä oon kyllä miettinyt tätä, että on nyt loppuun asti mietitty. Ja mulla oli siinä puolen vuoden irtisanomisaika. Ja nyt vuodenvaihteessa sitten tämä myyntihomma sitten päättyi. Ja vaikka mä pelkäsin tätä kauheasti, että miten tästä selviää tästä kaikesta tilanteesta, niin nyt tässä reilun kuukauden jälkeen, itse asiassa eilen eräs sieltä firmasta kysyikin, että no miten sä oot pärjännyt nyt, että sä oot kaivannut tänne näihin hommiin. Mä sanoin, että en kuule ehtinyt edes oikein miettiä noita hommia. Mä oon kokenut, että Herra antoi sellaisen todella syvän rauhan ja levon, että tämä oli se oikea ratkaisu. Ja mä kerroin tämän ihan sen takia, että kun nyt meillä on tulossa tämä mahdollisuus muutokseen missio, se on meille velinä ja miehinä valtava mahdollisuus viedä evankeliumia eteenpäin täällä omalla alueellamme. Ja mä ajattelen, että onkohan sun elämässä jotain sellaista, mistä Herra haluaisi, että sä voisit luopua, että sulla olisi aikaa antaa enemmän Herralle ja hänen käyttöönsä. Mä ainakin koen, että se oli elämäni paras ratkaisu, vaikka se ei ollut mikään helppo ratkaisu luopua siitä myyntityöstä, mistä sai aineellisesti paljon hyvää, mutta voi sanoa näin tosiaan jälkeenpäin, että Herra on antanut paljon enemmän kuin mä ikinä olisin osannut kuvitella. Ja
Ja kun tässä puhuttiin, että tämä seksi on yksi meidän miesten kiusaus, se on ihan totta, mutta ainakin itselläni se on ollut raha, ja mä ajattelen, että raha, ja me juostaan miehet helposti juuri materiaalin ja rahan perässä, että ajatellaan, että kun minä saan sitä ja sitä, niin sitten mun elämä on hyvä, ja sitten kaikki on hyvin, ja sitten voi nauttia siitä. Mutta raha ei tuo koskaan sitä tyydytystä ja sisältöä meidän elämä, minkä Herra haluaisi meille antaa. Hänellä on paljon enemmän annettavaa meille. Sen takia mä haluaisin rohkaista sinuakin Herran edessä miettiä, että onko sulla joku asia, mistä Herra haluaisi, että sä voisit luopua. Jos meillä on kädet täynnä jotain, niin ei me voida ottaa vastaan silloin mitään lisää. Herra haluaa, että me tyhjennetään, annetaan tyhjät kädet hänelle, että hän voisi täyttää ne hyvyyksillä, ja hän todellakin haluaa täyttää ne hyvyyksillä, jos me haluaa antaa tyhjät kätemme hänelle.